Arvoisa puhemies, aikoihin on eletty, kun velallinen asettaa luotonantajille aikataulun. Tämä ei ole varmasti mahdollista missään muualla kuin Euroopan unionissa. Tämä aikataulutus on häpeällinen. Poisväistyvä toimitusministeristö antaa esityksen, josta äänestetään. Vihreiden moraali tunnetaan, se pystyy istumaan koko vaalikauden maailman ydinvoimamyönteisimmässä hallituksessa. Mun mielestä... Missä? Missä? Se oli totta. Saako kokoomuksen puisto-osasto vasemmistoliitosta rinnalleen kokoomuksen muisto-osaston, jossa hallituspaikka tuli, mutta muisti meni? Te luikertelette kuin mato. Multaan ja uppoaa syvälle. Multaan ja yrittää piiloutua. Vasemmistoliitolla on 2 mahdollista kulkuneuvoa Säätytalolta eduskuntaan. Audi-kyyti kokoomuksen apupuolueena tai maitojuna. Muut tähän toimitusministeriön tiedonanto-operaatioon osallistuneet, kuinka te kehtaatte? Ja kyllä te kehtaatte. EUn tukipolitiikka on kestämätöntä. Kreikka ei ollut velkakestävä, kun siitä vuosi sitten alettiin tukea EUn veronmaksajien kustannuksella. Kreikan liukuminen kohti velkasaneerausta osoittaa, että tukipaketit eivät toimi. Increasingly people are saying, we don't want that flag, we don't want the anthem, we don't want this political class, we want the whole thing consigned to the dustbin of history. And we had the Greek tragedy earlier on this year, and now we have the situation in Ireland. Now I know that the stupidity and greed of Irish politicians has a lot to do with this. They should never ever have joined the euro. They suffered with low interest rates, a false boom and a massive bust. But look at your response to them. What they're being told, as their government's collapsing, is that it would be inappropriate for them to have a general election. In fact, Commissioner Wren here said they had to agree their budget first before they'd be allowed to have a general election. Just who the hell do you think you people are? You are very, very dangerous people indeed. Your obsession with creating this Euro state means that you're happy to destroy democracy. You appear to be happy for millions and millions of people to be unemployed and to be poor. Untold millions must suffer so that your Euro dream can continue. Well, it won't work, because it's Portugal next. With their debt levels of 325% of GDP, they're the next ones on the list, and after that I suspect it will be Spain. And the bailout for Spain would be 7 times the size of Ireland, and at that moment all of the bailout money has gone. There won't be any more. But it's even more serious than economics, because if you rob people of their identity, if you rob them of their democracy, then all they are left with is nationalism and violence. I can only hope and pray that the euro project is destroyed by the markets before that really happens. Ymmärtääksemme, missä näissä vakausmekanismeissa ja väliaikaisissa sekä pysyvissä on kysymys, on selvitettävä, kuka näistä paketeista hyötyy, on seurattava, mihin raha päätyy. Follow the money. Seuraa rahaa. Nämä paketit eivät hyödytä Kreikan, Irlannin ja Portugalin kansoja. Heistä puristetaan mehut leikkauksilla, palkanalennuksilla ja veronkorotuksilla, jotta tämä systeemi jatkaa pyörimistään. Poliittisen eliitin ja suurpankkien välille on kehittynyt sairaaloinen symbioosi. Poliittiset päättäjät ottavat yhä enemmän lainaa, jotta he voivat maksaa pankeille, ja nämä taas vastapalveluksena lainaavat yhä enemmän rahaa valtioille. Komissio tekee kaikkensa, että velkajärjestelyä ei tule ennen vuotta 2013. Miksi? Velkajärjestelyn myötä pysyvä mekanismi romahtaisi jo ennen syntyään. Pysyvä mekanismi on liittovaltiorakenne. Siihen liittyy toistaiseksi yksimielisyyden vaatimus, mutta katsokaa, millaista on EU-yksimielisyys. Ranska sanoi ei, Irlanti sanoi ei, Hollanti sanoi ei, kun oli perustuslaista kysymys, pistettiin äänestää uudestaan. Nyt sanotaan,
että ei ole muuta vaihtoehtoa kuin äänestää näiden pakettien puolesta. Mikä se vaihtoehto olla eri mieltä milloinkin on? Ei sellaista ole. Arvoisa puhemies, edustaja Gustafsson, on vain yksi vaihtoehto, niin kuin edustaja Sasi sanoi, ja se on olla taas mukana vuotavassa veneessä. Hyvät kansanedustajakollegat, vaalien alla Kiviniemen-Kataisen hallitus vetosi vastuunkantoon ja väitti, että Portugali-paketin hyväksymisellä pelastetaan suomalaisia työpaikkoja. EU-maatalous- ja rakennetuetkin olivat muka vaarassa. Ja perussuomalaisten Portugali-kanta oli suistaa jopa koko Euroopan raiteiltaan, mikäli EU-byrokraatteja ja keskuspankkimiehiä oli uskominen. Vaalien jälkeen tämä onkin vain muka yksittäinen pikkuasia. Kyse ei ole pikkuasiasta, EU-maiden velkakriisi vain pahenee lapioimalla hyvää rahaa huonon perään. Arvoisa puhemies, Eurooppa voisi vielä parantua taudistaan. Ylivelkaisuus on puhdistettava järjestelmistämme, se on tehtävä avoimesti ja rehellisesti. Tämä Portugali-tukipäätös, Suomen takausten kasvattaminen ja pysyvä vakausmekanismi eivät sitä tee. Ne ovat väärää, kestämätöntä ja epäoikeudenmukaista politiikkaa, ja ne on sellaisena hylättävä. Jos pankkeja pääomitetaan veronmaksajien kukkarosta, niin silloin veronmaksajista tulee tehdä omistajia ja koko vanha hallitus on erotettava. Ennen kuin pääomituksia voi edes harkita, on valtion velkakirjojen arvoja leikattava huomattavasti. Pankit tarvitsevat rehellisiä stressitestejä, ei sellaisia testejä kuin Irlannissa, jossa lähes kaikki läpäisivät ja sitten seuraavaksi oltiin letkun varressa. Espanjaan tarvitaan rehelliset stressitestit ja sen jälkeen EU-herroilla on stressi. Arvoisa puhemies, edellä olevan perusteella teen seuraavan ehdotuksen eduskunnan kannanotoksi. Eduskunta ei hyväksy tiedonannossa esitettyä osallistumista Portugalin lainoitusohjelmaan, vaan nämäkin voimavarat tulisi käyttää vaikeuksissa olevien suomalaisten auttamiseen.